Lähipiirissäsi on jälleen syntynyt kuuluisuus. Mäkin haluaisin tehdä jotain tollasta. Niin mäkin. Kun meitsin tähdet rauhan silmiin osin. Risto on jälleen syntynyt Vincent van Gogh. Se oli rauha tädin kummallinen päähän pisto. Se ei millään taju, ettei Vincent ole Risto. Eikö tämä voisikin olla Vincent van Goghin lapsena tekemä työ? Me haluaisimme teidän arvionneen Riston ensimmäisestä teoksesta. Kuulitko? Minä ehdotan, että Risto lähtee meidän mukaamme. Missä Risto on? Jännässä paikassa. Taidemuseolle on tarjottu ostettavaksi taideteos. Sen arvo on 10 miljoonia euroja. Toi on ihan samanlainen kuin Riston piirustus. Et schilderij. Sitten me kaikki juhlitaan. Patopanni, ala pasio nopsan, hehehe. Sulla käri tuuri, patokarkki, ota äiti jossan, hehehe. Siellä on kätti suuri. Tämä tarkoittaa. Yhdenkään räppäjän käsin ei ole koskaan napsautettu käsirautoja. Teidät on pidätetty! Hoi, hoi! Onks toi räsymatto? Ei tietenkään. Se on taidetta. Ei tajua.